tuli lintulammella uuden kuvausseinämän taa. Sillai, ettei joutsen huomaa. Tähän on helppo tulla, kun tämä on paron päällä. Tähän ei alust sovi. Mulla on luuku alapuolella laut ja sen päällä pien ruispus kameraalla. Tää on jo 20 vuoden vanha keksintö. Valokuvauksessa hyvä ja jossain kun ei viit jalusta kantaa. Tässä kameran kääntäminen ei oikein hyvin suju. Nämä eksy vanhemma aloittaa taas pesintää tutulla paikalla. Vesi on nyt kirkasta, ei ole yhtään kalaa. Tulee vesikasvei, en tiedä. Nyt tulee aikainen pesintä, kun nyt jo pessä tehdään. Naara kuuluu viimeistely, sisustus, pesäkuopan teko. Uros kattelee toistaiseksi. Kuvasin pesän teko yli 20 minuuttia yhtpäät ilman tauoja. Tässä alus ota vähän pois. Lopu saa olla aitonas. En nopeuta, enkä leikka. Niin näkee sen todellisen työn. Kuka jaksaa kattoa. Joutsenet tekevät pesä kuin sattuu, vähän silloin tällöin. Nyt kuitenkin lähes puoli tuntia. Ja sit läks syömään. Taustan aito sorsati ääne. Vihro uroski tuli helppaamaan. Se pääasiassa tää on kyllä tehnyt. Kun 25 vuotta sitten tämä lammen tei, niin tei joutsenel pesäsaareen. Nyt siinä on 15 vuoden aikana ollut monta kertaa pesää. Näilläkin vissi nyt 5. kerta peräsi. Muutaman vuoden saan muutaman poikasi maailmalla. Tässä saaressa kasvaa kaik rehevästi, kun linnu on vaikka kakinut. Varelma kaikki eniten. Niitin ne talvel nuukasta pois. Joutsen tykkää avoimesta paikasta, ettei pero yllätä. Kerkke pakkoa. Emol pesäkuopa teos oma tapas. Se ruopii aloillas vataal siihen kuoppaa. Myöhemmin muna ova melkein pesä sisällä. Ja niin vahvoi, et voi yli kävellä. Ei kaukakaan nyt riksaa. Puhelle jottaa ajankuluksi. Sitä mä ihmettelen, kun kaikista niin sanotus hyvissä luonto-ohjelmissa on kova musiikki joka paikassa. Eikö sitä nyt jo tarpeeksi ole muilla kanavilla? En telkkari kat juuri lainkaan jo muutama luonto-ohjelma. Tämä maailman paraskin luonto-ohjelman tekijä tek Afrikasta ohjelmaa ja leikkaamalla koet saa siitä jännää. Mutta ei se mun mielestä onnistunut. Itse olen Afrikassa Krugerilla pari päivää norsuja kuvannut. Olisin paljon muitakin giraffeja. Ja sitä tässä talvella tarjosinkin tässä kanavalla, mutta ei se. Ei sekin kinostanut. Otin pois. Omaatte ohjelmaa laadusta en oikein tiedä.
kun tietokone ottaa automaattisesti suoremman hauku pois. Enkä mä niitä edes näekään. Ja lopu otan mä pois. Telkkanaval on luonto-ohjelmien kattoihin ilmeisesti aika vähän. Ja tekijöitä on vielä vähemmän. Tässä iässä, kun raskaampi työ ei enää luonnista, voi antaa neuvoja nuoremmille. Ihmisen suurin ongelma, kun se ei tiedä tai usko omaan kehityshistoriassa. Ahneus oli jo tärkki alus, että sai pidetty reviiri ison ja porukka hengissä. Mut kun viisastus ja halus liharuokka kans, niin kekses keihä ja jousee, niin eläm helpotus. Mut kun naapurreviiriomistaja huomas nämä laitte, niissä helposti reviiri laajennettu. Sit keksitti sana sota, kun reviiri laajennettiin vielä kauemmaksi. Mut ihmettelee nykypäivä, kun rahaa on keksitty. Sitä osteta ja myyrää. Ei sitä tarvitse väkisi toisen valtiot ryöstää. Vaikka onkin paremmat pyssyy. Ei suuruus ole hyvinvoinnin mittar. Sen näkee jokainen. Eli nekkirahakko laitetaan reviirilaajennushankkeessa, laitettaisiin terveellisen elämäntavan valistukseen. Menikin jakelu. Kun tätä ohjelmaa tei, tähän mahtuisi vielä 5 minuuttia kerrontaa. Mieluummin joutsenestä. Mielenkiintoinen kesätulos. Saak eksy velje. Talvel mul on mietelausei. Selvästi joku joskus loukkannus. Mut mä koetan olla riippumaton mistä aatteesta, kun kaikki lehde ovat riippuvaisi lukijoista. Niitä täytyy myötäillä. Nyt on koko maailman karanteenissa opetella olemaan nuukemmin. Ja todet, ettei sitä aihe voi vaurastua, kun vähemmälläkin pärjää. Kun verrataan 50-lukku, kun oli nuor, meidän ihmisiltä harrastuksi ja vapaa-aikka rahaa vähän, kun ei sitä ollut. Eikä ollut tietysti harrastuksiakaan paljon. Mä ja kylän poja oltiin partios. Ja toiminta oli vilkasta. Retkeltti pali metis. Yövytti laavuis. Paistettiin preskelei. Paljon. Makkara on silloin vähän vähemmän. Oltiin innokkai ja energissi. Jäi hieno muisto. Ei kenenkään harrastusta saisi arvostella.
pakko siitä loukkaantua. Tiedän kyllä hyvin. Mutta ei kaikki ole tarpeellisia. Ne on hyvä aika miettiä, onko oma harrastus tarpeellinen. Onko siitä jollain toisella haittaa. Palataan taas Lintulammella. Pesä on melkein valmis, kun siellä on vanha pohi. Naaralt tuli syömisen aika. Jatketaan huomenna omalla reviirillä.